Mielisairaalat herättävät ihmisissä tunteita. Usein ne sisältävät mielikuvituksen luomia ja elokuvista omittuja stereotypioita. Tarinat mielisairaaloista syntyvät helposti tavallisista tuberkuloosisairaaloista tai parantoloista, jos niiden sisältämät termit ovat outoja. Olemme saaneet lukemattomia kysymyksiä liittyen Etelä-Suomen Espoon Nuuksiossa sijaitsevasta mielisairaalasta. Nuuksiossa sijaitsee komea rakennus, jonka kerrotaan olleen synkässä mainessa toiminut mielisairaala. Ikäväksemme olemme joutuneet kyselyihin kertomaan, ettei Espoon Nuuksiossa ole koskaan ollut mielisairaalaa. Nuuksion mielisairaala tarkoitetaan sairaalaa, joka lopetti toimintansa vuonna 1938. Tonttia kiertävän aidan vieressä on kyltti, joka kieltää alueella kulkemisen. Eikä syyttä. Rakennus on hiljattain upeasti remontoitu ja se toimii yksityisasuntona. Espoosta tosin löytyy yksi hylätty mielisairaala, joka näyttää lähes kadonneen historian kirjoista. Mielisairaalan muistavia henkilöitä löysimme useita, mutta yksikään haastattelemistamme ei ole suostunut kertomaan kaikkea tietämänsä. Espoon mielisairaala oli tarkoitettu parantumattomille mielisairaille, joille paikka toimi viimeisenä sijoituspaikkana. Asukkaat koostuivat henkisesti häirintyneistä potilaista, joista osa oli väkivaltaisia. Tarinat kertovat mielisairaalassa tapahtuneesta välikohtauksesta, jossa potilaan väkivaltaisen raivokohtauksen seurauksena saivat surmansa lääkäri ja hoitaja. Sama tarina kertoi lääkärin kummitteleen hoitohuoneessa, jossa hän kuoli. Koitti päivä, jolloin mielisairaala muutti tiloista pois. Toimintaa jatkoi lasten päiväkoti aina vuoteen 2012, jolloin päärakennus paloi. Palon seurauksena korjattavaa ei jäänyt ja perustukset purettiin kokonaisuudessaan. Talo oli ehtinyt nähdä elämää tasan 100 vuotta. Vain varasto, työntekijän asunto sekä mielisairaiden pesutilat säilyivät palolta. Nykypäivänä voimme luottaa psykoterapeuttien tietomäärään, mutta aina näin ei ole ollut. Vielä 1900-luvun alussa ihmisten tuli olla varovaisia, etteivät saaneet hulluuden leimaa kontolleen. Luettelemme 13 uskomatonta syytä, joiden vuoksi ihmisiä passitettiin hullujen huoneella. 1. Astma. Ennen vuotta 1950 astmaa pidettiin psykosomaattisena sairautena. Kun ruumiillisille oireille ei löytynyt lääkärin tutkimuksissa riittävää selitystä, eivätkä oireet liittyneet tunnettuihin fyysisiin sairauksiin, todettiin kyseessä olleen psykosomaattiset oireet. Lapsen astmakohtauksen uskottiin olevan äidin huomion alitajuntaista pyytämistä, ja yleisin hoito oli puheterapia ja myöhemmin psykoanalyysi. 2. Myrkkyviina. Metanolia sisältävä viina voi pahimmillaan aiheuttaa sokeuden ja maksan vajaatoiminnan. Poikkeavan käyttäytymisen lisäksi todettiin aiemmin myös lisäävän hulluutta. 3. Laiskuus. Laiskuus ja saamattomuus olivat ennen paheita, sillä jokaisella tuli olla oma tehtävänsä yhteiskunnassa. Nykyyhteiskunnassamme tiedämme, krooninen väsymys tai masennus heikentää yksilön aktiivisuutta, mutta ennen se diagnosoitiin parantumattomaksi sairaudeksi. 4. Oppimisvaikeudet. Oppimisvaikeudet olivat merkki mielen vajavuudesta. Nykypäivänä oppimisvaikeuksien ymmärtäminen on tuonut eri näkökulman oppimiseen. 5. Mustasukkaisuus. Mustasukkaisuus hulluuden syynä antaa osviittaa 1900-luvun alun psykiatria. Mustasukkaisuus oli tuolloin yleistä naisilla syystäkin. Katsottiin, ettei sellaisen näyttäminen julkisesti ollut hyväksyttävää. 6. Kuume. Kuume hulluuden leiman syynä vaikuttaa nyt käsittämättömältä, mutta vielä 1900-luvun alussa kuumeen oletettiin pystymään vaikuttamaan psykologiseen käyttäytymiseen. 7. Poliittinen jännitys. Poliittisesti jyrkät ja intomieliset näkökulmat saattavat tuoda passituksen mielisairaalaan. 8. Hevosen potkaisu päähän. Hevosen potkaisu ja siitä seuraava tajuttomuus katsottiin muuttavan psykologista käyttäytymistä. 9. Romaanien lukeminen. Tämä on yksi osoitus siitä, kuinka olettamuksista ja puutteellisista tutkimuksista syntyy sääntöjä,
Osa lukijoista saattoi myötäelää vahvasti kirjan päähenkilön tarinan tai samastua roolihahmoon. Itse kirjalla tai sen lukemisella ei nykypäivänä todeta olevan mitään yhteyttä ruudulle. 10. Egoismi. Suurin osa kansalaisistamme olisi mielisairaalassa potilaina, jos egoismi eli itsensä korostaminen luokiteltaisiin vielä tänäkin päivänä mielisairaudeksi. 11. Taikausko. 1900-luvun psykologia oletti sen virheellisesti liittyvän varsinaiseksi syyksi mielenterveyteen. 12. Tappio oikeudessa. Oikeusjutun häviäminen voisi olla hyvä keino päästä lepäämään, mutta nykyään se ei enää ole tieteellinen syy. 13. Naisten hysteria. Hysterian lietsominen on miesvaltaisen yhteiskunnan tukipylväs, jolla korostettiin naisen heikkoutta. Nainen oli täydellinen ainoastaan miehen vierellä sekä keittiössä. Omat mielipiteet tai teot eivät olleet hyväksyttyjä.